Rakkaat Patmos-ystävät siellä koti-Suomessa, nyt olen hyvin merkityksellisellä paikalla. Nimittäin 800 metriä tästä paikasta, jossa seison tuohon sormeni osoittamaan suuntaan, eli kun käännyn tästä, niin tuolla on Israelin ja Gazan välinen raja. Olen Kfar Azan kibbutzilla. Tämä takanini näkyvä täysosuman kestävä rakettisuoja on yksi niistä suojista, jonka te Patmos-ystävät olette kustantaneet Israelin suojaksi. Ja mulla on kanssani täällä Keren Hayeshod-järjestöstä Talia Sapir. Talia, nice Hi. To meet you. Nice to meet you. And thank you for going all the trouble finding this very special shelter, mobile shelter, which Patmos people have donated. Voitte nähdä, ystävät, tuossa on se laatta, jossa lukee, miten tämän liikkuvan, siirrettävän rakettisuojan on lahjoittanut Patmos-lähetyssäätiön ystävät. Talia, how would you describe the significance of a mobile shelter so close to Gaza's border? You have to understand that people that are living in this area have 50 seconds to get to a safe place. So it's important that in walking distance, every few minutes, there will be a mobile shelter, so people will have a free life to go around. Like you see this woman walking her dog, that and everything can change in a minute. It looks very nice, very serene. It could happen now. It can happen every second. So just now we heard that there was a red color alert in a kibbutz not far away from here. So the change, life can change in a second, even though it's a nice day, it's windy, it's a nice weather, and in a second it could all go wrong. And if we are now standing here, we'll have a place, a safe place to go to. But if we didn't have this mobile shelter, we would just be, you know, our life will be the Lord's hand. It always is, but this is the situation. So it's very important. And this kind of mobile shelters actually saves people life. Hundreds of times, thousands of times, people are hearing the red light, kids, people walking around the kibbutz, and the minute they hear the siren, they can just go in the shelter. So this is a unique donation. And thank you very much for this. Thank you. Talia kertoi tässä, miten tosiaan tällaisia liikkuvia suojia täytyy asettaa hyvin tämmöisiin asutulle alueille, niin kuin Kfar Azan kibbutzissa, jossa asuu satoja ihmisiä tässä aivan Gazan rajan tuntumassa. Heillä on käytännössä 15 sekuntia aikaa kipaista tällaiseen suojaan, jos kuuluu tämä punainen hälytys, jollainen kuultiin esimerkiksi tänään tuolla pohjoisen Gazan pohjoisrajalla, jossa kävimme, niin siellä oli näitä hälytyksiä. Joten kiitos teille, rakkaat Patmos-ystävät, että olette mukana olleet. Talia, would you like to say something still to Finnish people? First of all, I want to thank you so much for standing for the people of Israel, to being with us, to thinking about us, to helping us. It makes a whole difference. We're not alone. We know we have friends, and we really are appreciative and thankful for this help and you thinking about us. Thank you, Talia. Thank you very much. Siunasta sinne koti-Suomeen ja vielä kerran tuota taulua voitte siinä katsella tosiaan täällä paikan päällä ollen 800 metriä Gazan rajasta tämä Patmos-ystävien elämää pelastava, liikuteltava mobiilisuoja pelastaa elämää täällä aivan Gazan rajalla.